Ovi on auki. Hehe, moi! Moi! Päivää! No niin, nyt opetan teille pari sääntöä Prideorista ennen kuin aloitamme. No niin, nämä ovat hahmolomakkeet. Onko teillä minkälaista ajatusta hahmostanne? Elimestari, käykö jos musta tulee maagi? Ettekö ollenkaan kuunnelleet? Ei maagia! No niin, oletteko nyt päättäneet, millaiset hahmot teille tulee? Mulle tulee Kääpiö Berserk. Ei. Vain ihmisiä! Musta tulee Ninja, elikkä niinku rosvo. Ja minä teen tietenkin sääntöjen mukaisesti ihmispapin. Hyvä, nyt jatkammekin noppien kanssa. Tässä onkin 3 sankaria. Ritari, rosvo ja pappi. No niin, olette metsässä ja tapaatte lumiapinan. Mutta eihän lumiapinoita elää muuta kuin vuoristossa. Älä takerru pikkuseikkoihin. Ninja, mitä teet? Minä hyökkään. Onnistuin. Minäkin hyökkään. Ja onnistun! Kun apina on kuollut, katson mitä rungossa on. No niin, siinä on kädetön mies, joka pyytää apuanne. Ja hän sanoo: auttakaa minua, etsikää semmonen potion, mistä saan käteeni takaisin. Auttakaa. Me autamme. Olipa hauskaa nähdä huomenna taas. Nyt ymmärrän, miksei peliporukassamme ole yhtään tyttöä.